No niin, jatketaan tuosta episode 3 sitten. Olin vähän kiireinen tuon edellisen viikon, enkä nyt tehdä uutta episodia. No, jatketaan. Keiichiro, mitä hän aikoo sanoa? 少しおかしな話なので気を悪くしてほしくないのだが Tämä on vähän outo juttu, mutta en halua, että tuut, miten nyt sanoisi, pahalle tuulelle. Tai en halua niin kuin loukata sua. Ja niin hän sanoi, ja sitten hän katsoi niin kuin silleen, ei nyt ärtyneenä, mutta silleen niin kuin, vähän niin kuin päävinosa silleen. 娘は娘のユラは Tyttäreni Jura すでに死んでいるんだよ on jo kuollut. Is already dead. Vai niin? Piste. Junassa takaisin Tokioon lähdetään Kosakin perheen kotoa. 高城さん、ありがとうございます。 Kiitos Takaki-san. なんだかわざわざ送っていただけるなんてすごく感激です。はい。 Miten nyt sanoisi? On niin liikuttunut, että näitä vaivoja niin lähdet ottaakseni niin minut mukaan tai lähettääkseni minut. Olen hyvin onnellinen tai olen hyvin kiitollinen. Edessäni istuva tämä Kasuna, että oli niin kuin koko ajan niin kuin hyvin niin kuin kiitollinen. Menemme samaan suuntaan, niin ei tarvitse kiittää. Mitä Kinonai Henshiyosuru vastaan silleen, että ilman mitään ei elettä, mutta silleen niinku miten sanoisi, Kinonai. Siis se on niinku puolovastaukset. Ei pari ole niinku silleen niinku tunnetta. でも高城さん、そんなことを言ったら失礼なんですけど、なんだか不機嫌そうな感じ。 Mutta Takashiro-san, jos sanon, konako tuo ittaro shitsuru nan desu ka? Tiedän, että tämä ehkä niinku saattaa kuulostaa töykäältä, mutta näytät hieman ärtyneeltä. Ärtynyt? Ei voi olla. Miten ne sanois? Mä vähän silleen niinku huolestuin ja sitten sen jälkeen nopeasti vaihan ilmetteli. Taidon tästä Tsumori van Akata. Ei ollut aikomus antaa semmoista ilmettä. そうですか？もしかしてお父様が何か変な話を。 Ai niin, vai ehkäpä isäni tapaamisen jälkeen sanoiko isäni jotain outoa? Juuri niin, tai miten nyt sanoisi? Kyllä vain. Ulkonaista huomiota, tämä Kasuna saattaa itse asiassa olla yllättävän, miten se on terävä tyttö. Kannushu ga hejistä hasusta ato. Sen jälkeen, kun tämä tytär lähti pois huoneesta, tai lähti pois tuolistaan sitä samassa huoneessa, Keiichiro pyyntö, mitä toi Keiichiro puhui ja sen sisällöt, niin minun niin kuin tunnetila niin kuin tuli hyvin niin kuin painavaksi.
tai niinku huolestuneeksi. この捜索は茶番だ。カズナさえ納得させればそれでいい。 Lyhyesti sanottuna tämän Kasunan siskon etsintä on niinku tämmöinen niinku feikkiä. Niin kauan kuin tämä pystyy vakuuttaa tuon Kasunan, niin se on hyvä. Itsekäs ja käsittämätön pyyntö. Arishima-san, ilman Arishima olisin kieltänyt. Olisin heti kieltäytynyt. Mutta rehellistä vastausta, mutta rehellistä vastausta en voi antaa. Minä vastaan sillä tavalla, miten toi Keiichiro sanoi. No niin. Ei, puhuttiin vaan niinku pelkästään noista raha-asioista. Meidän kahden välillä syvä hiljaisuus tuli. Kasuna, mitäs tässä? Mitä nyt niin silmiä pyörien? Niin kuin toi Kasuna katsoo mua vähän epäröiden. Silmät hieman tolleen koholla. Ymmärrän hänen tunteet. Hän luultavasti tuntee olonsa hieman, miten sanoisi, epämukavaksi minun hyvin epäystävällisen luonteen takia. Se sanottuen, tai siitä huolimatta, kato itse, siitä huolimatta tämän ikäisen tytön niin kuin sama puheen aiheet niin, ei ole samanlaisia, mitä minulla on. Tai ei ole niin samanlaista puheenaihetta. Minä miten nyt, huokasin henkeä tai niin kuin silleen, ei niin kuin huokaista. Ja sitten katoin ulos ikkunasta. Lumisen, niin kuin tuon valkoisen, tai tuo lumen peittämän valkoinen maisema virtaa ohi kuin, miten nyt sanoisi, virtaa ohi kuin, niin kuin virtana. Mutta ei voi mitään kun olla hiljaa. Tai niin kuin silleen, tai niin kuin, miten nyt sanoisi, hiljaa, niin kuin ei ole niin kuin järkeä olla hiljaa, tai niin kuin tässä kumminkin asiasta niin kuin pitää puhua. By the way, Kasuna. Valmistuakseni tuohon huomiseen asiaan päätin kysyä tästä asiasta, joka oli vaivannut minua jo jonkin hetken. Uenossa toi siis kuulin, että joku tuntema henkilö tai niinku
joku sinun tuntemasi henkilö näki neiti Juran Uenossa. あ、はい。私のファンの方が。 Hän on todennäköisesti minun fanini. Fani? Ja sinä hetkenä tuon Kasunan movementit tai tolleen niinku... Miten nyt niinku movementit pysähtyvät tai niinku oli vain niinku paikallaan? 違うんです。 Väärin. Olet väärässä. Sitten toi Kasuna, poskat menivät punaiseksi ja sitten jalat niinku, heiluvat niinku todella ja heilutti jalkoja niinku todella paljon samaan aikaan, kun hän yritti niinku sanoa jotain kieltäistä sanottavaa. Näyttää siitä, että tyttö ei yhtään niinku rauhoitu. そのファンとかそんな大それたものじゃなくてですね、みたいなことを私をしてくれる。 Se fani ほらと言って。 ei ole niin iso juttu. Mutta on niinku muutamia tyyppejä, ketkä niinku tuntee mut. Saikin seurata. On näitä faneja nähnyt täällä viime aikoina. Kuin desu ka? Vaikka kannustajia. Se on kiva juttu. Näyttää siitä, että sä oot tunnettu. 違います。そうじゃないんです。高城さん、勘違いしてますね。 Ja olet väärässä. Takashiro-san... 違いますよ。そうじゃないんです。Se on väärin. Tai se ei ole oikeastaan niin. Takashiro, olet ymmärtänyt väärin. 私が言った応援と高城さんが思ったのは多分違う応援で。Kannustaja, mitä mä selitin, niin se mitä sinä Takashiro luulet on todennäköisesti erilaisia kannustajia, mitä oletat. Ai niin, en ymmärrä lainkaan. Haluan, että hän niinku selittää niinku asian niinku hyvin, tai valitsee sanatsa niinku paremmin ja selittää paremmin. No, työskentelen parhaillaan tuolla niinku näyttämöllä, niinku stagella tuolla Tokiossa, mutta itse asiassa jos tätä ei niinku mainitse ensin, niin vaikutan hieman oudolta tytöltä, eiks niin? Hiljainen, miten nyt sanois? Hiljainen QT tarkoittaa niinku silleen niinku vahvistaa tai ymmärtää. Aika hiljainen ymmärrys. Tämä on varmaan väärin. そんな私今は初対面の方を前に緊張してるだけで、普段はかなり普通の子だよねって劇団のみんなも。 Olen vain hermostunut ihmisten edessä, joita tapaan ensimmäistä kertaa. Mutta kaikki teatteriryhmät sanovat, että olen ihan normaali tyttö. Yleensä. Kasuna, rauhoituppas. Olen puhunut tuosta Juran mikä tää Witnesseistä, tai noista silminnäkijöistä. そうですよね。大事なのは姉の話です。大丈夫です。すぐさま私落ち着きます。 Joo, kyllä. Olet oikeassa. Tärkeintä on ton siskoni
juttu. Aion nyt rauhoittua. Fuha. Ja toi Kasuna mitä tästä syvää henkeä. Oikeesti onks tää tyttö Daijoubu? Niinku onks kaikki hyvin? それで最近上野の劇場で大きな役をいただいて、その舞台が終わった後のことなんです。No, se viime aikoina sain tuolla Uenan tuolla teatterissa suht ison roolin. Ja tämä tapahtui tuon esityksen jälkeen. Stagein jälkeen. 以前から私を応援してくださっている人なんですけど、その日も楽屋の方に挨拶に来ていただいて、その時tuo henkilö, joka on kannustanut ja tukenut mua pitkään. Ja sitten siinä päivänä, kun hän tuli tervehtimään minua tuonne se on niinku pukuhuone, tai niinku stagin tommonen pukuhuone, tuli tervehtimään ja siinä hetkenä 劇場に来る途中、私に似た女性を見かけた。 ja matkalla sinne teatteriin näkyi henkilö, joka niinku näytti minulta. 青い町の人気のない通りを顔を隠すようにして急いでいたって。 Hän kiiruhti katua pitkin tuossa Auchi on nimisessä kaupungissa, ja sitten kyseinen ihminen niinku peitti myös yritti oli peittämässä omia kasvojaan. Ueno Aoicho. Ueno Ai kaupunki tai kaupungin osa. Tämä on yleisnimi tolle, miten nyt sanoisi, alueelle, joka ulottuu Uenon aseman niin takaa tonne, mikä tää on toi? Kanneiji Tera, okei. Okay. Eli siis toi Kanneiji-nimiseen temppeliin sen läheisyyteen. Sodan jälkeen ton sodan jälkeisen, että ton kaupungin kehityksen jälkeensä jättämä tämä alue oli siis muuttunut hyvin kaoottiseksi ja sitten täällä oli paljon noita kodittomia ja sodanorpoja, jotka oli siis kaikki kokoontunut tuolta Tokiosta. Niin kuin turvallisuus on todella huono. Ja sitten tämä houkuttelee hyvin paljon noita rikollisia ja muita pakolaisia. On ollut sellaista puhetta. Oliko tuolla henkilöllä mitään, tai hetkonen, sano, kertoiko tuo henkilö mitään yksityiskohtia tuosta Jura-nimisestä tyypistä? 私、お姉様が生きていた、それもこんな近くにってすごく興奮してしまって。Olin niin innoissani saadessani tietää, että siskoni oli elossa, ja sitten vielä niin lähellä, niin mä innostuin liikaa ja sitten Kasunan noi hartiat, olkapäät niin kuin laskeutui ja sitten oli vähän niin kuin pettyneen näköinen. Vai niin. Mutta vielä kerran on näköjään, tai on tarvittavaa, että tuon henkilön kanssa pitää vielä niin puhua. Ja sitten
Sitten kerätä tuon Aoi John ympäristöstä tietoja. Onneksi minulla on yhteyksiä tuolta Uenon alueelta. Minä aion tarkistaa huomisen noin suunnitelmat. 高城さん Takashiro-san. Kasuna pyöritteli etusormea ja näytti vähän niin kuin epäröivän. Tai niin kuin ei oikein saa sanaa suusta. Ehkäpä siksi Uchitoke te kita seikaa. Uchitoke te kita seikaa. Chidai ni kanjou hyökeä. Sen jälkeen, kun hän oli niinku kertonut ton tilanteensa, tai ton Juran tilanteensa, gradually, tai niinku, sen jälkeen niinku, tämän tytön kasvonpiirteet meni enemmän niinku silleen, mitä nyt sanoisi, niinku rauhallisemmaksi. それで一つお願いが。 Ja on vielä yksi pyyntö. Se tapa, jolla hän katsoo minua omilla silmillään, on sanomattakin selvää niin kuin söpöä, mutta se antaa samalla minulle hieman huonon tunteen tai kamalan tunteen. その Mitä? 私も高城さんと一緒に姉を探したいのですが。 Minä ja saanko minäkin tulla tuon Takashiron kanssa etsimään minun isosiskoani? Ja niin tämä kysymys tuli. Minä muistin Keiichiron sanat, mitä hän sanoi aikaisemmin. カズナが君の捜査に協力したいと言い出すかもしれん。 Kasuga, hän saattaa sanoa, että hän haluaa tehdä yhteistyötä sinun kanssasi. あの通りの気象だ。一度言い出したら決して引かんだろう。 Se on niinku hänen tyypillinen tommonen luonnonpiirre. Kun hän on kerran sanonut jotain, niin hän ei koskaan niinku luovu siitä. あれを納得させるためだ。その時は断らんでくれ。 Jure on nattu, se seluttaa meidän. Areva nattoku saseru tameda. Toi on niinku toi. Tää on niinku tarkoitettu niinku vakuuttamaan toi, mikä tää on tää Kasuna, joten älä kieltäydy, kun aika koittaa. 自分で探して見つからなければ諦めも早くつくだろう。 Jos etsit sitä, etkä itse löydä sitä, luovuta ennemmin. Tai niinku tota tytärtä. Tän tytön isosiskua. Kasunan mukaan ottaminen ei tekisi mitään hyvää tutkinnalle. Itse asiassa hän luultavasti vain olisi vaan tiellä. Lisäksi alue, jossa tuota tutkintaa tehdään, on hieman vaarallinen. Hujan mukaan sarjamurhaaja Ueno Kaiwaide Savanshaisin. Hujan mukaan Uenon alueella on myös ongelmia noista sarjamurhaajista.
joten ton Kasunan henki saattaisi olla vaarassa, jos hän menee sinne. Mutta en voi toimia asiakkaan toiveita vastaan. Rehellisesti sanottua en halua antaa tuon ylimiesen miehen tai tuon Keiichiron juonien manipuloida minua. Ymmärretty. Ja miten nyt olisi? Arvostaisi, jos auttaisit. そうですよね。無理ですよね。 Niinpä just. Mahdotonta niin. 高城さんからしたら、俺の仕事に横から口を出すんじゃねえよこの女邪魔くせとか、そんな感じですよね。Takashiro näkökulmasta se on Takashiro on shikototen joku kerrosta. Takashiro näkökulmasta kovasti jotain tyyliin älä anna tämän tytön puuttua mun työhöni. Tämä nainen on vaan edelläsi. お願いします。協力させてください。本当に私姉のことを。 Mutta ole kiltti ja anna minun auttaa oikeasti. Hän otti tiukasti tuosta mun käsivarresta kiinni ja katsoi minua hyvin vakavalla katseella. Tano mukara hinoso hanasi jo kike. Voi herra jestas. Kuuntele mitä minä sanon. Tai mitä ihmiset sanoo. Ei, ymmärrät nyt väärin. Siis pyydän apuasi. 本当に Oikeesti? Kyllä. 高城さん、ありがとうございます。 Takashiro-san, paljon kiitoksia. 一生懸命私、お仕事の邪魔にならないように頑張りますから。 Issoikemme vatashi. Se on silleen vähän niinku työtä parhaan mukaansa. Eli niinku teen parhaani, etten häiritä sinua. Hän heilutti niinku hyvin villisti käsiään. Vaikuttaa siitä, että hän on todella levoton tai rauhoiton. By the way, Kasuna, mitäs toi sun esitysduunit tai noi stage-työt? 平気です。ちょうど大きな舞台が終わったところですし、なんとかお休みをもらって頑張ります。No ihan fine. Sain juuri tietää, että pääsen isoon esitykseen. Eikö hetkonen? Niinku sain juuri mikä tuo iso esitys oli nyt just loppunut, joten nyt pystyn levätä ja sitten jatkaa. Ja pystyn auttaa sinua parhaani mukaan. Joo, tähän voisi lopettaa tämän kerran episodin. Nähdään ensi jaksossa. Moro!